Moi, JJ on tässä. Ja mä näytän teille tosi hyödyllisen tekniikan, joita mä käytän aika monessa mun tempussa. Kyse on siis Elmsley Countista. Jos sulla on 4 korttia siihen, ja sä haluat piilottaa niistä yhden. Leikitään vaikkapa, että toi on väärinpäin. Noin. Niin se onnistuu tällä tavalla. Noin. Okei, nyt mä näytän hidastettuna, mitä mä just tein. Elikkä se vaatii sen, että toi kortti on 3. paikassa. 1, 2, 3, 4. No, vaikka menttää. No niin. Sitten tässä mä näytän hidastettuna. Tällainen on te. Sitten sä vedät ton päällimmäisen kortin tosta pois. Samaan aikaan kun sä vedät sen pois, sä työnnät tolla peukalolla 2 korttia tosta. Niin että sulla jää siis toi pohjimmainen tuohon käteen. Ja tässä on nämä 2 korttia. Eli siis uudestaan. Vedä pois, työnnä. Laitat ton tonne alle samalla, kun otat nää. Noin. Toukattiin. Tää on aika simppeli ja hyvä tyyli, jos sä tän opit kunnolla. Eli vielä uusiksi. 1, 2, 3 ja 4 korttia. Vielä kerran. Hitaasti ja sit mä näytän vielä nopeasti. 1, 2, 3, 4. Ja sitten kun sä nopeennat sen, niin se todellakin näyttää, että se S olisi hävinnyt. Täällä sä myös saat sen S tonne viimeiseen paikkaan. Okei, vielä kerta hidastettuna, että sä varmasti opit sen. Vedä pois, työnnä 2. Noin. Okei, se oli siinä. Kiitos. Harjoittele kovasti, niin sä opit tän.